No niin, iltaa vaan, että mulla oli tässä asiaa. Tässä on asiaa nytten. Mä tässä justiin kattelin kotisivuja. Ja ja kattelin noi kuvat läpi. Että mitkä mä säästän ja mitä mä en säästä näistä kuvista. Ja tällaista tässä sitten. Ja joo, ei mulla sitten ku. Voisi taas vähän noin, mitä mä oon ottanut, ku yli 60 kuvaa, 62 kuvaa mä oon löytänyt tuolta kotisivuilta. Ja joo. Eli nyt mä oon tekemässä niin, että mä olen poistamassa kotisivuja nyt kokonaan, että kotisivuja ei ole. Tämän jälkeen mä poistan kotisivut, kun mä rupesin kattoin tosta, että kotisivut on kalliit. Kotisivut on kuukaudessa 33,95 € 34 € kuukaudessa, niin ei tuu mitään. Ei mulla ole varaa pitää kotisivuja nyt tällä hetkellä. Joo, niin mä tästä pistän kotisivut alas ja pahoittelen, kun kotisivut on loppuu tästä sitten. Joo, siitä se lähtee nyt. Napilla ok. Ok, lopeta. Noin, nyt kotisivuja sitten ei enää oo. Pitää käydä sitten täältäkin poistamassa sitten. Joo, ei mulla sen kummempaa, niin mä poistan tästä kotisivut ja tällaista ja hyvää yötä vaan, tästä kohta lähden nukkumaan ja tällaista. Ja sitten laitetaan tuolla se joku Virtain pojat terveisiä ja sitten joku nyys. Mikähän se oli se nyyssi, mikä olikas sitten. En mä tiedä mikä se toinen oli, mutta ei kun jyynnis. Tai joku tällainen, mutta ei mulla ole sen kummempaa. Eli tuli vaan tähän ilmoittaa, että kotisivuja ei enää ole. Eli tällaista asiaa tällä kertaa ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Joo, iltaa vain. Sitten mä huomasin tuossa, kun mä olin poistanut kotisivut kokonaan, niin huomasin, että nämä mun ottamat kuvat talteen, ne on pikkukuvia. Niin lähdetään tästä sitten eli tällaisia, no on tällaisia pikkukuvia. Tääkin on tällainen pieni kuva, mutta mä saan ne varmaan tästä vähän isommaksi. Siinä on tällainen iso mansikka. Sitten mennään, seuraava on imppi, sitten on perhoskuva, kalakuva, vähän makkaraa paisteltu. Siinä on se Mokkamasteri, vanha putki TV, sitten on tuommoinen tuoli, johon mä olin laittanut kännykästä muokkaset 70-luvun tuommoinen pikkutuoli, sitten on vessanpönttöä, tali sieltä vanhasta rakennustalosta, sitten on pölynimuria, taas on rakennuksen purkua. Tuommoista kuvaa. Tää oli hauska kuva tää, missä oli noi appelsiineista kuvattu. Sitten on vähän suorastriimi edit muokkausta. Sitten on hehkulampusta muokattu. Onks tää paskalta kuva? Sitten on tuommoista safkaa joskus syöty. Makkaraa ja
noita makaronia. Sitten on noista peli, urheilupelistä. Sitten on Sivan purku meni, tossa oli toi Siva lähti nurin. Taas on hehkulamppu. Sitten on joku, tosta ei saa mitään selvää, siellä pitäisi olla joku erkki. Sitten on tämmönen muokkaus. Sitten 15-40 minuuttia, siinä on joku vasara, sitten on tonne. Sitten siinä oli toi vasara ja hiiri ja kello. En tiedä mitä toi tarkoittaa, toi, mitä toi kuva nyt meinaa. Tommonen kuva. Sitten on lätkäpelaajat mettikössä. Kikkihiiri. Sitten lännen tyypit tulee mettua. Tuolla hyvin menee. Sitten on kahvia ja pullaa. Ja pari lintua menee tuolla taustalla. Sitten on siivousta. Sitten oli tämmönen kuva, että mennäs mennä hermokku toi blä blä blä. Siinä oli sellaista kuvaa. Siellä on mikkihiiri teurastamolla. Saisi nyt parempaa kuvaa. Sitten on, mikäs toi edellinen oli. Kattokaa nyt, mitenkä ruva jätkä. Sitten on. Notkeerotta. Toi tämmönen toi tanssii tuolla. Windows XP:stä otettu toi. Sitten on toi. Tota ei nyt saa selvää, kun toi yrittäisi nauraa tuolla toi. Sitten tästäkään ei saa selvää. Tossa oli toi viikinkiukko tuolla. Sitten tää on He-Man, Master of He-Manista otettu kuva. He-Man kuva. Sitten on tällainen kuva. Missähän tääkin menee. Tai joku jatkotin. Sitten on tommonen kuva. Sitten on tällainen kuva. Sitten on toi nauraa tuolle juntille. Kuva. Sitten on taas tämmönen kuva. Siinä on mun ensimmäinen fillari on siinä. Mun eka fillari. Sellaiset kuvat oli siinä. Siinä sitten ei niillä oikein mitään tennolla pikkukuvilla, että roskiin nyt pitää pistää sitten kuvat pois tosta. Ja tällaista, niin ei niistä hyötynyt sen enempää, mutta ei tässä sen kummempaa näihin kuviin, näihin tunnelemiin täältä.